Sitten palataan erääseen alkuaamumme aiheeseen, nimittäin Suomeen syntymässä uusi ammattikunta, nimittäin digitalomiehet, talkkari. Kyllä, tapaamme ehkä oikean digitalkkari. Lähinnä asennan ja opastan ihmisiä näiden digilaitteiden kanssa, eli tietokoneet, AV-laitteet ja sitten satelliittilaitteet, niiden asennus ja käyttöönopastus. Niin, tänä päivänä aika paljon kodista löytyy erilaisia digilaitteita. Mikä on sun mielestä suomalaisen ihan tällaisen keskivertoperheen tällainen niin kuin teknisten laitteiden taso? Ollaanko me hirveitä hifistelijöitä? Kyllä löytyy aika vaihtelevalla kirjolla, mutta kyllä nykypäivänä on aika valveutuneita asiakaskuntaa. Eli hankitaan kyllä viimeistä huutoa olevaa hifilaitteistoa ja niiden asennus ja opastus sitten on tietysti, missä pyritään auttamaan tämmöisiä normaalia asiakkaita. Niin jos ajatellaan tätä TV:n digitalisoitumista, mikä oli tuossa vähän aikaa sitten, niin minkälainen rutistus se on ollut meille suomalaisille? Kyllähän se iso rutistus on ollut omien ongelmiensa kanssa, mutta kohtalaisen hyvin siitä on selvitty. Mutta kyllä siinä saatiin pitkää päivää tehdä, että saatiin kaikille digilaitteet ja laitteet toimimaan. Oliko siinä vähän lastentauteja? Kyllä niitä jonkun verran aluksi oli, että nykypäivänä laitteet on sen verran kehittyneet, että ei ole enää päivitys eikä muita ongelmia. Sulla on mukana sun tärkein työväline. Joo, yksi semmoinen. Niin. Digitalkkari ei ole pukeutunut tyypillisen talkkarin tavoin mihinkään työhaalariin, vaan tämä, mistä sut tunnistaa, on se, että kuljet joka paikkaan tietokone mukana, koska sä pystyt auttamaan jopa etänä teidän asiakkaita. Joo, kyllä. Eli meillä on tässä on ihan normaali tietokone. Meillä on tämmöinen etäohjelma, mitä pystytään käyttämään. Eli tietysti mennään ihmisille koteihin, opastetaan siellä käyttöön, otetaan laitteet. Mutta ongelmatapauksissa pystytään käyttämään tämmöistä etäohjelmaa, millä saadaan yhteys asiakkaan tietokoneeseen ja sitä kautta pystytään antamaan apua myös kotoa tai toimistolta, ettei tarvitse olla välttämättä aina asiakkaan luona. Se on mun mielestä hämmästyttävä taito nimenomaan se, että pystyy puhelimitse neuvomaan, koska meilläkin on täällä talossa semmoinen, että puhelimitse sitten neuvotaan. Ja välillä ne kysyy sellaisia asioita, että mä en ymmärrä ollenkaan, että missä löytyy se ja tämä ja toi. Ja käy sääliksi sitä ihmistä siellä toisessa päässä, kun sitten tumpelona yrittää, että no mä tiedän mikä tämä on tämä symboli tässä. Aivan, no just tässä etäohjelmassa on se hyvä, että me pystytään niin kuin liikuttamaan sitä hiirtä, että kerrotaan asiakkaalle mitä tehdään, että auttaa tosiaan monissa tilanteissa. Jos me ajatellaan, sanoit, että suomalaiset on aika hyvin hankkii kaikkia laitteita kotiinsa, niin miten sitten otetaanko tämä asennuspalvelu? Koska monissahan on sellaisia ominaisuuksia, että... Kyllä joo, kyllä sitä nykypäivänä otetaan paljon, että tämä saadaan silloin kaikki laitteesta irti, ne toimii aina oikein ja sitten voidaan tietysti mahdollisissa ongelmatilanteissa kääntyä ammattiauttajan puoleen, eli tapauksessa meidän puoleen, niin kyllä sitä nykypäivänä aika paljon käytetään. Ja tänä päivänä se on vielä kotitalousvähennyskelpoista, eli sama kuin siivoukset ja muut tämmöiset, mitä kotona tehdään, niin tämän työn saa vähentää sitten. Onko tämä kuinka hyvin ihmisten tiedossa? Aika hyvin on nykypäivänä, että kuluttajat on valveutuneita näissä asioissa. Eli se on vähennyskelpoista, kun ottaa teidät kotiin, mutta tämä etätyö ei? Ei. Että kotona tehtävä työ on vähennyskelpoista. Onko tietokone se, mikä aiheuttaa eniten ongelmia, koska jos ajatellaan kaikki nämä tietoturvakysymykset ja kaikki tällaiset? Kyllä se varmasti on yksi suurin osa, että tietoturva ja sitten tosissaan nämä mahdolliset päivitysongelmat ja lisälaitteiden asennus ja tämmöiset, niin kyllä se tuottaa aika paljon ongelmia. Sitten tietysti on nämä AV-laitteet on oma lukunsa, että niissä on myös jonkun verran tätä missä tarvitaan apua. Niin me ollaan tietoturva-asioista puhuttu useaseen otteeseen huomenta Suomessa ja tuntuu, että ihmiset ei varsinkaan sitä kotikonetta kauhean hyvin suojaa. Joo, kyllä. Meillähän on se meidän kautta tulevat koneet, niin niihin laitetaan jo valmiiksi suojaus, että ei pääse tapahtumaan sellaista tilannetta, että kone olisi suojaamaton. Ja sitten ihmisten langattomat verkot kotona suojataan, että naapurit eivät pääse käyttämään. Niin, kerrotaan vielä nyt sitten ihan tehdään rautalankamalli siitä, että jos se suojaus ei ole kunnossa, niin vaikka moni ajattelee, että eihän mun koneella ole mitään sellaisia tietoja. No joo, konetta käytetään vain läpikulkureittinä tai esimerkiksi tämmöiseen, että ei sitä välttämättä konetta niin sanotusti sieltä tongita mitään, mutta se on niin kuin läpikulkuna. Ja se on
sitten suomeksi tarkoittaa mitä? No silloin tämmöiset hakkerit tai muut pääsevät sitä suojamaan tai niin kuin peittämään omat jälkensä, missä he nyt ikinä käyvätkään. Että kun ne on niin kuin tämmöinen välikapula siinä. Eli nämä hakkerit sellaisia, niillä on joku ohjelma, millä ne etsii, missä ei ole suojauksia. Joo, kyllä, semmoiset aivan. Kuinka usein kotikoneen suojaus pitäisi tarkistaa? On se syytä jonkun kuukauden välein tehdä tämmöinen tsekkaus, että kaikki on kunnossa. Suosittelen joku 3-4 kuukautta, että katsoo koneen läpi. Tähän loppuun vielä kerron, Marko, että nyt jos digitalkkarin tarvetta on, niin miten digitalkkarin löytää? Meidät löytää Kodinkoneen liikkeestä kysymällä meidän internetsivuilta www.lilli.fi. Lilli? Kyllä joo. Sieltä löytyy apua sitten ongelmiin ja löytyy kattavasti yhteistiedot. Voin meikata, että aika monella teidän asiakkaalla on salasanana toi Lillisonni. Saattaa hyvin olla ja löytyy myös lemmikkieläimiä tällä nimellä. Lemmikkieläimiä? Joo. Näin. Siinä on kyllä sellainen ammattikunta, jolta ei työt lopu, kun Ei varmasti. kodit vaan hifistyy.